Lepään ulkoilureitti. Eli työn tavoitteena on suunnitella Lepään ulkoilureitin ympäristö puistomaiseksi alueeksi. Ja tavoitteena on myös parantaa ulkoreitin käyttöastetta, turvallisuutta sekä suunnitella maisemanhoito arvokkaille luonnonalueille. Ja tämänhetkinen tilanne on, että kuntopolun varrella sijaitsee useita arvokkaita luonnonalueita, joita ei ole sitten hoidettu niiden tarvitsemalla tavalla. Eli alueet on heikkokuntoisia eikä vastaa alueen maisemallista arvoa. Ja Vanajaveden rannassa Lepään golfkentän alueella sijaitsee Tiilisalinmäki. Ja Tiilisalinmäki on nimensä mukaan toiminut savenpolttopaikkana. Ja savenpolttopaikan historialliset tilat on näkyvissä edelleenkin siellä Tiilisalinmäen päällä. Alueelle ei ole suoritettu varsinaista kunnostukseen luokiteltuja hoitotoimenpiteitä. Ja alue on vesakoitunut ja siellä on kaatuneita puita ja jopa vaarallisia puita. Ja alueen maisemallinen arvo ei vastaa aluetta, joka sisältyy puutarha- ja maisemasuunnittelukoulutusta antavalle oppilaitokselle kuuluvaan näkyvyyteen ja osaamiseen. Alueella on myös vahopään rehevä harjulehto, jolla on hieno kasvillisuus ja rikas linnusto. Ja vanhat jalopuut tarjoavat runsaasti pesimispaikkoja linnuille, joita siellä on paljon. Jalopuut on osaksi perua 1920-luvulta maisemapuisto- ja arboretum-hankkeesta. Ulkoreitin varrelle jää myös pieniä metsäsaarekkeita ja kosteikkoja. Ja nämä alueet on myös jääneet hoidon ulkopuolelle. Metsäsaarekkeiden monikerroksisuus auttaa monimuotoisen lajiston säilymisessä ja kosteikot taas tarjoavat kasvualustaa monille eläin- ja kasvilajeille ja myös toimivat puskurina tulva-alueille ja estää voimakkaat ja äkilliset tulvat. Ja kosteikot ovat yksi arvokkaimmista ja uhanalaisimmista luontotyypeistä maapallolla. Sitten vielä näitä hoitotoimenpiteitä tälle alueelle. Eli metsäsaarekkeiden hoito. Poistetaan varjostavia havupuita ja suositaan lehtipuita, pensaita sekä katajia. Ja suositaan myös marjovia lajeja, kuten pihlajia. Ja pellon reunalle suositaan matalakasvuisia lajeja, jotka eivät varjosta itse peltoa. Ja saarekkeen jätetään pystyyn ja maahan vanhat lahopuut sekä pökkelöt. Luodaan aukkopaikkoja, paljastetaan kiviä ja kiviaitoja, vapautetaan yksittäisiä puita maisemapuiksi. Avoimet alat niitetään niittykasvien kukin ja siementen tulentumisen jälkeen elokuussa ja raivaus- ja niittojäte kerätään pois. Monilla sitten raivatulla alueella on taipumus heinittyä tai rehevöityä raivauksen jälkeen. Jos niitto tai laidunnus ei ole mahdollista, kannattaa raivausta tehdä vähitellen usean vuoden aikana. Ja kosteikot taas vaativat säännöllistä hoitoa ja kunnossapitoa. Hoitotoimenpiteitä ovat muun muassa lietteen poisto, rakenteiden hoitotoimet sekä kosteikon ja sen reuna-alueiden kasvillisuuden niitto tai laidunnus. Ja ulkoreiteistä hieman. Ja ulkoiluteiden leveyden määritysperusteena on käyttö, mukavuus ja turvallisuustekijät. Mitä leveämpi ulkotie on, sitä kauempaa kykenee esim. Pyöräilijä ohittamaan jalankulkijan. Vilkkaissa ulkoilupuistoissa reittien tulee olla sekä pyöräilyn, hiihtoon että kävelyn soveltuvia ja turvallisia ulkoteitä, joilla toisten ulkoilijoiden sivuuttaminen sujuu vaivatta.
Ja teiden tulisi olla noin 3,5–4 metriä leveitä. Reittien pintamateriaalina on yleensä käytetty purua, mutta useasti se on kallista hoitaa ja pitää hyvänä. Ammattijuoksijoiden mielestä purudaat ovat usein liian pehmeitä, jolloin loukkaantumisriski on suurempi. Eli kivituhkasekoite on todettu hyväksi kasvualustaksi kuntopoluille. Ja suunnitelmassa olevat opasteet. Opasteissa on alueopasteita, joissa on kerrottu koko alueesta ja tarkemmin kyseisestä alueesta. Ja se kertoo sen hetkisen olinpaikan ja ohjaa kulkijaa eteenpäin seuraavalle pisteelle. Ja opasteissa on mukana myös luontopolkua tukeva seloste alueen luontoarvoista ja mahdollisista nähtävyyksistä. Ja sitten mennään vähän katsomaan näitä karttoja. Eli ensimmäisenä karttana mulla on tässä luontoalueiden kartoituskartta. Eli juurikin puhuin näistä alueista, eli karttaan mä oon merkannut numeroin merkittävät alueet. Eli ensimmäisenä on laivalaituri, joka on taas Lepaalle ollut hyvin merkittävä alue. Siinä on pikkasen metsäistä risukkoa, jota voisi hyvinkin hoitaa metsäsaarekkeen tapaan. Toisena on sitten Tiilisalinmäki ja siinä myös hoitotoimenpiteet metsäsaarekkeen tapaan, eli vesakkoa karsien. Kolmantena on sitten Pieni metsäsaareke ja neljäntenä on Vahopään alue, jossa on jalopuita ja harjulehtokasvillisuutta. Ja kuutosena mä oon merkannut tänne golf-alueet, jotka sijaitsevat tämän kuntoilupolun sisällä. 7. kohta mä oon merkannut mahdollisesti rakennettavan kukkaniittyalueen, joka sopisi tuomaan hieman monimuotoisuutta tälle ulkoilureitille. Ja toisena karttana mulla on sitten tämä suunnitelma tästä Lepaan ulkoilureitistä. Ja suuria muutoksia itse reittiin ei ole tullut, mutta sitten aloituskohdat ja tämmöiset levähdyspaikat on tullut uutena. Eli numeroin mä oon taas merkannut tänne, eli ykkösenä olisi uudet kuntoilupisteet, jotka sijaitsevat myös reitin alkamiskohdissa. Eli kuntoilupisteet menevät kuntopolun sisällä. Ja jokaisen merkittävän luontokohdetta ennen mulla olisi levähdyspiste. Ja sinne mä oon myös laittanut sen alueen opastuksen tai opasteet. Eli levähdyspisteitä olisi Kosteikon alueella, ennen Tiilisalinmäkeä ja ennen Vahopään metsää. Ja täällä näkyy sitten myös tämä kukkaniittyalue. Ja mitä nämä kuntopisteet sitten sisältäisi? Mä oon ottanut hyväksi havaitut karuselin liikuntavälineet ja puistokalusteet. Eli
siellä olisi 4 erilaista tai 3 erilaista kuntolaitetta ja sitten tällainen venyttelypenkki. Ja jokaisella levähdyspisteellä olisi myös sitten tämmöinen chill-tuoteperheen puiston penkki. Ja tässä keskellä mulla on muutamia kuvia sitten alueesta. Eli on laivalaiturista, Tiilisalinmäestä, Vahopäästä, golfista ja myös kosteikoista ja opasteista ja kuntopisteistä. Ja sitten olen tehnyt ihan tällaisen nopean havainnekuvan, että miltä se ehkä voisi sitten näyttää sitten tämä kuntopistealue, että se on pikkasen sumeena, mutta ainakin jotain esimerkkiä. Ja opastuksesta mulla on hieman, eli Hollannissa oltiin, tai Saksassa käytiin sellaisella vanhalla teollisuusalueella, ja siellä oli hyvin hienot modernit opasteet, hieman viistosti menevät, ja siitä pystyisi juuri katsoa tämän alueen ja missä sijainnin ja mitä alue sisältää. Siinä olisi myös opastus sitten seuraavalle. Ja ihan viitoituksena tämmöistä vähän vanhan ajan tyyliä, niin siinä pystyisi viitottamaan sitten reitin kulkua myös ja aloitus- ja lähtöpaikkoja. Kiitos mielenkiinnosta.